No niin, kokeillaanpas vähän tämmöstä erilaista kaatokoloa, kaatosahausta. Eli näyttää tämän näköiseltä. 3 sahausta. Ensimmäinen tuolta kaatokolon pohjasta alaspäin. Toinen suurin piirtein kaatokolon pohjan tasalta ylöspäin. Ja 3. edellisen sahauksen puolivälistä ylöspäin. Ja mitä tällä haetaan? Takakalteva puu. Niin saadaan paksummalla pitopuulla vedettyä puu, koska nyt se tästä ja tästä pääsee tuo pitopuu joustamaan ilman, että pitopuu on heti katkeamassa ja B, siellä on niinku paksummasti tavaraa ohjaamassa sitä kaatumista. Näyttää niinku toiselta puolelta tämän näköiseltä.
Eli kaatosahaus tuolta viimeisen sahauksen alapinnasta. Eli nyt tästä niinku saadaan ilmatilaa tuonne puun sisälle, jotta se pääsee sieltä taipumaan, ja toisaalta niinku tästä vähän lisää. Pitopuun paksuus noin 10 senttiä.